matkustajat. Koronavirustilanteesta johtuen pyydämme teitä ystävällisesti huolehtimaan hyvästä käsihygieniasta ja yskiessänne tai aivastaessanne peittämään suun nenäliinalla tai hihalla. Pyydämme myös pitämään huolta riittävästä turvavälistä muihin matkustajiin ja henkilökuntaan asema- ja laiturialueilla, odottaessasi junan saapumista sekä odottaessasi junaan sisään pääsyä. Bästa passagerare, på grund av coronavirussituationen ber vi er vänligen komma ihåg god handhygien och att ni hostar och nyser i en näsduk eller i armen. Vi ber er även hålla ett tillräckligt säkerhetsavstånd till andra passagerare och personalen inne på stationen och på perrongerna medan ni väntar på tåget och på att få stiga på tåget. Dear passengers, due to the coronavirus situation, we kindly ask you to observe good hand hygiene and cover your nose and mouth with a handkerchief or your sleeve if you need to cough or sneeze. Please also maintain a safe distance from other passengers and staff in the station and platform areas while waiting for your train and when boarding.